kävelee jotain. Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä! Nyt se tippuu reppan. Nippis tulee. Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Kilpailun johtaja. No, eikä huonolla mielellä ole. Miltä se on näyttänyt? Mielestäni hyvältä. Todella hyvältä. Ei saa kertoa joukkueelle, mutta Nordman on muutaman sekunnin niskalenkillä köyssi. Ei niille saa kertoa. Katsotaan 3 jälkeen. Sitten tulee Nordmanin tomppa jo. Woo! Hyvä, hyvä!
Oliks fiilistä? Oli Neppanen Hesto on kiva. Vittu, se on kuka ne nimen on keksinyt? Ihan oikein. Mitä? Tuntuu, että jumalauta toi lämpö. Rupes nesteemään. Niin mä luulen jo, aika rankkaa. Mutta nyt onneksi pystyy vetämään sen takia, että on kuiva. Mun tuukka oli ehkä vähän hitaampi. Tai me oli aika sama sekunnille. Ja Nurmanen on vähän nopeampi. Oliko? Tuntuu, että me oltiin aika sama kyllä, että kyllä tulee tiukka.